Minulla on ilo ja kunnia avata tämä tilaisuus Unification in Physics and Philosophy Proceedingsin esittely. Ja aivan aluksi haluaisin kiittää erilaisia tahoja, ensinnäkin järjestöjä. Aalto-yliopisto oli tässä mukana ja sitten Physics Foundation Society erityisesti rahoittamassa ja asiantuntijana ja sitten tieteellisten seurojen valtuuskunta oli tässä auliisti myöntämässä matka-apurahoja, jotka olivat tarpeen. Sitten erityismaininnan tietysti ansaitsee ohjelmatoimikunta, jonka tässä nyt vielä kertaan. Cecilia A. Forselles, Tuomo Suntola, Tapio Ala-Nissilä, Aalto-yliopistosta Heikki Sipilä, hänkin on paikalla. Sitten meidän oman seuran toimihenkilöitä Kari Kosonen, Juha Samela. Ja sitten tähän ohjelmatoimikuntaan ei kai kuulunut Tarja Kallio-Tamminen, mutta hänet mainitaan nyt muista ansioista, kun on tuolla oikein seinälläkin. Ja Avril Styrman, tuliko? Onko nyt kaikki varmaan? Joo. Mennään kaikkein tärkeimmät joskus unohtua. No niin, sitten täytyy todeta, että paljon on muuttunut keväästä toukokuusta 2019, jolloin tämä tilaisuus pidettiin täällä ja luonnonkauniissa Haikossa oli tapahtumia. Proceedings on ilmestynyt nyt e-muotoisena, että siihen voi perehtyä sillä tavalla. Nyt sitten tämän tilaisuus on tämmöinen purku- ja kommentointitilaisuus. Ja yritän olla tässä lyhyt ja totean vain sitten, että illan esiintyjät on tuolla jo mainittu kertaalleen kaikki erikseen ja nyt näkyy tuolta, niin oliko niin, että Avril aloittaa sitten tämän varsinaisen tilaisuuden, että hauska nähdä, että on näin monta paikalla. Minä arvioin, että kun 6 oli ilmoittautunut, että 10 täällä saadaan kasaan ja jos itseni luen mukaan, niin on 11, että ihan mukavasti. Joo. Ole hyvä, Avril. Joo, kiitos paljon Tarkko ja tervetuloa kaikki. Tosiaan tämä kuvion merkitys, mikä tuossa taululla on, niin kaikki on hyvä ymmärtää se ihan kättelyssä. Se tietenkin tarkoittaa sitä, että on monta fragmentoitunutta teoriaa, josta sitten tulee, tai ne hylätään, sitten niistä tilalle tulee yksi yhtenäinen teoria. Se on tämän unifikaation pointti. Ja kiitos tosiaan kaikille ohjelmatoimikunnan jäsenille erityisesti ja TSVlle ja kaikille muille tästä konferenssin järjestämisestä. Eli julkaisun virallinen nimi on Unification in Physics and Philosophy 9-11 toukokuuta 2019, Porvoo ja Helsinki, Suomi. Se on tuossa Journal of Physics Conference Series. Sinne pääsee tästä linkistä. Se löytyy myös helposti webistä. Googlaa vaan Unification in Physics and Philosophy, niin sieltä se löytyy. Sieltä sinne pääsee IOP Sciencein sivuille. Eli käydään läpi osallistujat. Tässä on professori Wang Yhdysvalloista, Tuomo Suntola, Tapio Ala-Nissilä, Lawrence Gold Yhdysvalloista, minä, Valdi Ingthursson, se on Ruotsista, tähän aikaan oli Lundin yliopistosta, mutta itse asiassa Valdi on valittu just virkaan tuonne Helsingin yliopiston filosofiihin, eli ensi vuoden alusta muistaakseni Valdi on tavattavasti siellä. Sitten Tarja Kallio-Tamminen, professori Unnikrishnan Intiasta, Unnikrishnanin ystävätär Heikki Sipilä
ja professori Wangin vaimo. No niin. Katsotaan taas tarkemmin tätä julkaisua. Eli tässä on 7 artikkelia yhteensä. Se on johdantoartikkeli. Ainoastaan yhtenäinen ontologia voi parantaa epäyhtenäisyyden. Sitten professori Wangin artikkeli. Fysiikka tarvitsee ei mitään vähempää kuin renessanssin. Ja Tuomo Suntolan artikkeli. Teorioiden unifikaatio tarvitsee yhtenäisen postulaattikannan. Heikki Sipilän artikkeli. Laajeneeko aurinkokunta? Tarja Kalliotammisen artikkeli. Dynaaminen universumi. Luonnontiede ja filosofia yhdessä. Ja Ingthursonin artikkeli. Ontologiset ja metodologiset unifikaation hyveet tai hyödyt. Ja Unni Krishnanin artikkeli. Uusi gravitaationaalinen paradigma suhteellisuudelle, dynaamisuudelle ja niin poispäin. Ok, ja mä tosiaan esittelen oman artikkelin ja Ingthursonin artikkelin, ja sitten muut jatkaa siitä. Eli artikkelin otsikko on tosiaan tämä: vain yhtenäinen ontologia toimii lääkkeenä epäyhtenäisyyteen. Mä lähden liikkeelle luonnontieteen kehityksestä. Luonnontieteen kehitys metafysiikan kehityksenä sisältäen matematiikan kehityksen. Tällä tavalla, tällä yksinkertaistuksella voidaan nopeasti kelata luonnontieteen kehitys antiikista nykypäivään, kun tarkastellaan luonnontieteen kehitystä metafysiikan kehityksenä ja sisällytetään siihen matematiikka. Mitä on sitten metafysiikka? Tämä käy ilmi tarkastelemalla teorioiden rakennetta. Lähdetään alusta asti liikkeelle. Havainnot tuottaa verifioituja uskomuksia esim. Hiukkasten ja planeettojen olemassaolosta ja liikkeestä. Kun me nähdään planeetta, totta kai me uskotaan, että se on olemassa. Se liikkuu, me uskotaan, että se liikkuu. Metafyysiset uskomukset toimivat perustana näiden verifioitujen uskomusten selittämiselle, mutta ne ovat itse verifioimattomia. Teorian ydin on ontologia. Ontologia on se, mitä teorian mukaan on olemassa. Tässä taas ensin on havainnot, joista me saadaan nämä verifioidut uskomukset, sitten metafysiikka selittää nämä verifioidut uskomukset. Ja metafyysinen hypoteesi olettaa jonkin olevan olemassa, minkä olemassaoloa ei ole verifioitu. Universaalit lakihypoteesit, primitiiviset postulaatit, periaatteet, aksioomat ja selittämättömät selittäjät, kaikki on metafysiikkaa. Tässä on yksinkertainen esimerkki siitä, miten me johdetaan tai miten me saavutaan näihin metafyysisiin oletuksiin. Eli nämä mustat pallurat, ne on havaintoja, niiden perusteella päätellään säännönmukaisuus tai viiva, mutta se ei ole vielä metafysiikkaa. Vasta kun me oletetaan, että se on yleinen luonnonlaki, niin sitten se on vasta metafyysinen. Toinen esimerkki, se on planeettakunta, aurinkokunta, tai kaikkien tuntema painovoiman käänteislaki. Siinä yhden kappaleen massa kertaa toisen kappaleen massa jaettuna niiden etäisyyden neliöllä kertaa gravitaatiovakio, ja siinä on niiden välinen vetovoima. Niin miksi tämä on sitten metafysiikkaa? Jos se on kerran niin hyvin vahvistettu, joka puolella ja satoja vuosia vahvistettu, niin ei kai se voi olla metafysiikkaa, vai voiko? Ei se ole tietenkään metafysiikkaa se, mikä on suoranaisesti vahvistettu. Mutta sitten kun me oletetaan, että tämä sama kaava pätee kaikkialla maailmankaikkeudessa, niin se onkin täysin vahvistamaton tai osittain vahvistamaton oletus. Se tekee sitä metafyysisen.
toisin sanoen kaikki universaalit luonnonlait on metafyysisiä, kun niissä oletetaan, että jokin juttu pätee kaikkialla maailmankaikkeudessa, eikä sitä voida edes periaatteessa vahventaa tai verifioida. Sitten toinen tärkeä luokka näitä metafyysisiä postulaatteja on niihin liittyvät hypoteesit tai ylimääräiset oletukset. Että jos kaava ei toimi, niin luontoon voi aina lisätä jotain tai kuvitella jotain olevan luonnossa, mikä saa sen kaavan toimimaan. Hyvä esimerkki on pimeä aine. Se on yksittäisten galaksien mittakaavassa. Oletetaan, että kenties se on olemassa, kenties ei. Mutta silti oletetaan olevan olemassa, jotta tämä kaava toimisi siellä galaksien tasolla. Sitä ei ole kumminkaan verifioitu suoraan olevan olemassa, eli se on metafyysinen hypoteesi. Eli tähän mennessä ollaan päästy siihen pisteeseen, että tiedetään, mitä on metafysiikka. Metafysiikka on tämmöiset universaalit luonnonlait, jotka on oletukset luonnonlaista, sekä niihin liitetyt ylimääräiset hypoteesit, tai hypoteettiset entiteetit. Sitten päästään takaisin tähän päätarinaan. Tarkastellaan luonnontieteen kehitystä metafysiikan kehityksenä sisältäen matematiikan kehityksen. Antiikissa oli pelkkää metafysiikkaa ilman matematiikkaa, eli ei matematiikkaa, mutta silti metafysiikkaa. Kuten tämmöisiä lakeja, että maa putoaa ja on kylmää ja kuivaa, tuli nousee ja on kuumaa ja kuivaa, niin poispäin. Että eihän tässä näy yhtään matematiikkaa, se on pelkkää metafysiikkaa ilman matematiikkaa. Sitten hypätään pitkälle eteenpäin, päästään Newtonin aikaan, ja taas tämä tuttu kuvio. Tässä vaiheessa sitten oli matematiikalla eksaktifioitua metafysiikkaa. Tosiaan Mario Bunge käyttää tätä sanaa eksaktifioitua, tai käytti. Ja tässä on, kuten äsken todettiin, universaali luonnonlaki, tai lakihypoteesi, joka on matematiikalla eksaktifioitu. Ja sitten kaiken lisäksi ei ole pelkästään matematiikalla eksaktifioitua metafysiikkaa, vaan se on ymmärrettävän todellisuuskuvan viitekehyksessä. Että kaikkihan ymmärtää tämän planeettamallin, että siinä on massakeskus, jota kiertää sitten kaikki objektit. Ja sitten tämä laki vaan toimii sen viitekehyksessä. Se on helppo ymmärtää. Sitten päästään suureen muutokseen, eli 1900-luvun vaihteeseen, mitä silloin kävi. Ja tämä on tosi keskeistä nyt nykytilalle ymmärtää, mitä tässä kävi. Ja tästä tullaan Tuomo Suntola ja muut selittää tästä sitten tarkemmin. Mutta tässä vaiheessa sitten ei ollutkaan enää ymmärrettävää todellisuuskuvaa, mutta silti oli matematiikalla, tai on edelleenkin matematiikalla eksaktifioitua metafysiikkaa, mitä ei kutsuta metafysiikaksi. Se vaan sanotaan fysiikaksi, se on fysiikkaa. Sen lisäksi on paljon hypoteettisia entiteettejä, joita kutsutaan empiirisiksi faktoiksi, vaikka pimeä energia. Se pidetään, että se on empiirinen fakta, kun se on yhteensopivaa, tai jopa nämä standardin fysiikan oletetut luonnonlait vaatii sen toimijakseen. Ja ei ole minkäänlaista hajua ymmärrettävästä todellisuuskuvasta. Ja me ollaan päästy antiikista, jossa oli metafysiikkaa ilman matematiikkaa, Newtoniin ja sen jälkeiseen aikaan, jossa oli matematiikalla eksaktifioitua metafysiikkaa, mutta kumminkin ymmärrettävä todellisuuskuva. Sitten 1900-luvulta lähtien, kun tuli suhteellisuusteoria ja kvanttimekaniikka, sitten on edelleenkin matematiikalla eksaktifioitua metafysiikkaa, mutta ei ymmärrettävää todellisuuskuvaa, eikä sitä metafysiikan roolia oikein ymmärretä tai myönnetä vieläkään. Sitten lopuksi tämä kulminaatio tässä on tämä luonnonfilosofian tavoite, että meillä pitäisi olla ymmärrettävä todellisuuskuva, mikä on eksaktifioitu matematiikalla. Me ei haluta pelkästään ymmärrettävää todellisuuskuvaa, vaan sen pitää olla myös matematiikalla eksaktifioitu. Tämä on luonnonfilosofian tavoite. Ja mun vahva mielipide on, että tätä ei voida saavuttaa valtavirtateorialla, eli esimerkiksi suhteellisuusteorialla. Sitä ei voida saavuttaa. Tarvitaan jotain muuta.
Ja tästä on hyvä hypätä hetkeksi tähän Ingthurssonin artikkeliin. Mä tarkastelen tätä artikkelia näiden 2 kolmos- ja neloskohdan viitekehyksessä. Yksi hänen pääpointti oli, että unifikaatio on metodologisesti edullista hyveellistä. Ja oikeastaan, jos ymmärtää unifikaation, niin sitten tämä toteamus on itsestäänselvyys. Että minkä takia se on sitten edullista ja edistyksellistä, hyveellistä unifikaatio. No, kuvitellaan, että tämän ei-ymmärrettävän nykyisen tieteellisen todellisuuskuvan tilalle tulisikin ymmärrettävä todellisuuskuva. Ja se olisi tietenkin kiva, jos kaikki ihmiset voisivat ymmärtää paremmin todellisuutta. Tai ainakin ymmärtää fysiikkaa paremmin. Jos olisi hajanaisten ja erityneiden teorioiden tilalla yhtenäiset postulaatit, oli kaikilla fysiikan teorioilla olisi jotkut yhtenäiset lähtökohdat, eli yhtäläiset postulaatit, niin silloin olisi helpompi oppia fysiikkaa, ymmärtää sitä. On helpompi ymmärtää yhtä teoriaa kuin 10 teoriaa tai 4 teoriaa. Yleisesti sanottuna, jos me saataisiin ymmärrettävä todellisuuskuva, se tulisi suoranainen renessanssi. Se tulisi niin kuin epäsuoria ja suoria hyötyjä. Ja tämähän on luonnonfilosofian tavoite. Tosiaan, tämä on luonnonfilosofian seura. Eli tämä seura ottaa hyvin vakavasti tämän tavoitteen tietenkin. Se toinen pointti tässä Ingthurssonin artikkelissa on metafyysisen naturalismin versus a priori metafysiikan vertailu. Eli nämä on tämmöisiä, mitä filosofit harrastaa. Ja Ingthurssonin mukaan tämä filosofinen metafysiikka on saanut huonon maineen lähinnä tämän a priori metafysiikan takia. Se on tietenkin kaikki kärjestää ja karrigoidusti sanoen on semmoista, että niin kuin aristoteelista, että siinä voidaan sivuttaa luonnontieteen saavutukset, voidaan sivuttaa empiria, vähän niin kuin keksiä kaikenlaista juttua. Ja jos voidaan keksiä kaikenlaista, niin se ei ole ihmeellistä, että se on saanut huonon maineen. Eli meillähän oli tämä positiivismi, kaikki tietää, 1900-luvulla oli hyvin vahvasti vielä, ja se on sitten siitä lähti lievenemään se positiivismi. Sitten 60-70-luvulta lähtien filosofit pääsivät taas harrastamaan metafysiikkaa, sitten se vähän niin kuin lähti käsistä. Ja se, mikä lähti käsistä, on tämä a priori metafysiikka. Mutta sitten tämä järkevä metafysiikka on, Ingthursson kutsuu sitä nimellä metafyysinen naturalismi. Ja se on järkevää sen takia, että sitä harrastetaan empiiristen tai tieteellisten teorioiden viitekehyksessä. Ja se ikään kuin tekee sitä järkevää, että se ei ole ihan vaan hatusta vedettyä, vaan siinä on empiriaa taustalla. Mutta tässäkin on hirveä ongelma, ja se ongelma on taas standardifysiikka. Otetaan esimerkiksi suhteellisuusteoriaan perustuvan aikakäsityksen kehittäminen. Niin siitä ei ole minkäänlaista yhteisymmärrystä filosofian piirissä. On ihan niin kuin kaikenlaisia tulkintoja, periaatteessa mitä vaan. Että logiikassa tiedetään, että ristiriidasta voi johtaa mitä vaan. Mutta kyllä suhteellisuusteoriastakin voi johtaa mitä vaan, oli se ristiriidainen tai ei. Eli sanoen, a priori metafysiikka on huono sen takia, että siitä voi keksiä mitä vaan, ilman mitään rajoja. Ja sitten metafyysinen naturalismi on ongelmissa, koska yleisesti ottaen sen pohjana pitäisi olla standarditiede, josta oikeasti saa semmoista kovin ymmärrettävää kokonaisuutta aikaa, vaikka yrittäisi. Ja sitä on yritetty pitkään jo. Ok, siirrytään eteenpäin. Nyt päästään kohti loppua. Meillä on jälleen tämä 4 kohdan ohjelma. Eli ensin antiikki, pelkkää metafysiikkaa ilman matematiikkaa. Sitten Newton, matematiikalla eksaktifioitua metafysiikkaa ymmärrettävän todellisuuskuvan viitekehyksessä. Sitten 1900-luku, matematiikalla eksaktifioitua metafysiikkaa, mutta ei ymmärrettävää todellisuuskuvaa. Ja tavoite
ymmärrettävä todellisuuskuva, mikä on eksaktifioitu matematiikalla. Viimeinen kohta, ikävä asia, on tämä dogmatismin ongelma, että koska standarditeoria on kuin totuus, niin sitä ei oikein voi mitenkään kritisoida tai ylittää. Kaikki on vaan kiinnostunut standardisista teorioista, joita suitsutetaan kybällä. Yksi tämmöinen rakenteellinen ongelma tässä on se, että teorioiden arviointikriteerit on kehitetty tukemaan näitä standardia teorioita. Eli silloin, kun vaihdettiin Newtonista suhteellisuusteoriaan ja niin poispäin, ei vaihdettu pelkästään teoriaa, vaan vaihdettiin myös teorioiden arviointikriteerit. Sitten jos meidän kriteerit tukee nykyisiä teorioita, se on hyvin vaikea lähteä kumoamaan niitä millään kriteereillä. Ja nämä kriteerit käytännössä siinä katsotaan pelkästään matematiikkaa, ennusteita, koherenssia standardien teorioiden kanssa ja kauneutta. Ja keskitytään siihen, missä on onnistuttu. Jos näin tehdään, niin totta kai silloin kokonaistilanne vaikuttaa hyvältä. Ja tässä on tapahtunut pikkusen positiivista edistystä siinä, että tämä kauneuden käsite se on nyt suuren kritiikin kohteena. Että filosofit on huomannut kyllä ja monet fyysikotkin, että okei, se on ihan subjektiivista puhua kauneudesta, kun se kauneuden käsitys määrittyy niiden standardien teorioiden mukaan kumminkin. Eli ollaan menossa hitaasti eteenpäin, mutta silti ollaan lähinnä tässä hegemoniassa. Nyt taas mitä pitäisi tehdä, tai mitä voitaisiin tehdä, niin jos me taas tunnistettaisiin, mikä se metafysiikka näissä standardisissa teorioissa on, ja erotetaan se empiirisistä faktoista, niin silloin me voidaan vertailla teorioiden kehitystä objektiivisesti. Koska me halutaan objektiivisia kriteerejä, niin me ei voida välttää sitä, meidän pitää tunnistaa se, mikä on metafysiikkaa, meidän pitää erottaa se empiirisistä faktoista, ja sitten vertaillaan vähän sitä metafysiikan kehitystä. Universaali tavoite, jolla on aina ollut tavoite, on, että teorian pitäisi selittää uudet ilmiöt perusrakenteellaan. Eli pitäisi selittää paljon vähällä. Toisin sanoen, kun teoria luodaan jonain hetkenä, niin silloin se pitäisi sen jälkeen pystyä selittämään uudet ilmiöt perusrakenteellaan ilman mitään lisäyksiä. Mutta näin ei tietenkään ole. Uudet ilmiöt on aina vaatinut uuden teorian. Otetaan yleinen suhteellisuusteoria. Sen päälle rakennettiin kosmologia, joka vaati lisää postulaatteja. Sitten kvanttimekaniikka toimii hyvin, mutta sekin on ihan erilainen kuin suhteellisuusteoria. Se on erilaiset postulaatit. Ja kvanttielektrodynamiikka, siinäkin taas tarvittiin uusia luonnonlakeja. Eli tämä yleinen trendi on, että uusi luokka ilmiöitä, niin uusi lakihypoteesi. Tosiaan pitäisi mennä silleen, että uusi luokka ilmiöitä, niin vanha toimija selittää kaiken, mutta sillä se ei ole mennyt. Se on mennyt just päinvastoin. Uusi luokka ilmiöitä, aina tarvittu uusi laki tai uusi hypoteesi. Ja tätä voidaan tarkastella fysiikan unifikaation asteen kehityksenä tänä osamääränä, joka on tuttu Eino Kailalta. Osamääränä E jaettuna M, missä E on empiria tai ennusteet ja selitykset ja M on metafysiikan määrä. Eli mitä on käynyt 1900-luvun alusta, niin E ja M ne on kasvanut samaa tahtia. Eli tuo osamäärä se on pysynyt ykkösenä, näin karkeasti sanottu. Vaikka sen oikeasti, mitä olisi pitänyt, jos me olisi haluttu, että se kehitys on positiivista, niin se olisi pitänyt kasvaa sen E kautta M osamäärän. Eli kokonaiskuva on pielessä, mutta tätä ei myönnetä. Sen sijaan todetaan, että näin asioiden pitäisikin olla, tai että epäyhteisyys ei ole ongelma. Eli tosiaan, mitä mä ajan takaa, että nykyisiä teorioita arvioidaan niiden itsensä mukaisilla kriteereillä, jotka on kehitetty tukemaan niitä itseään. Mitään ongelmia ei myönnetä,
todetaan, että asioiden pitäisikin olla näin, ja epäyhtenäisyys ei ole ongelma. Sen lisäksi näillä teorioilla on paljon suoranaisia epäonnistumisia, mutta niistä ei puhuta. Ja tästä ehkä Tuomo puhuu sitten lisää. Ja mitään ei myönnetä, ja tämän pohjalla on vähän tämmöinen niin kuin positiivistinen, jälkipositiivistinen ajattelu, että kaikki hypoteesit ovat empiirisiä faktoja, ja niin poispäin, ja ongelmia ei ole. Me ollaan käytännössä taas tämmöisessä stagnaatiovaiheessa, kirkkovaiheessa, missä ongelmia ei myönnetä, ei haluta uudistua, ja sen takia tarvitaan renessanssia. Ja tästä renessanssista puhui professori Wang, jonka artikkelista pitää lyhennelmän Tuomo Suuntola. Kiitos. Kiitos Arvi, kiitos Tarkko, luonnonfilosofian seura, että olette järjestäneet näissä poikkeusolosuhteissakin nyt tämän tilaisuuden. Hyvä näin. No niin. Minulla on tarkoituksena nyt aloittaa tosiaan professori Wangin esityksen lyhyellä läpikäynnillä. Kuvaan ihan lyhyesti, mitä tämä esitelmä sisältää, ja sen jälkeen niin käymme lävitse ne kommentit, joita Wangin esitelmästä oli tehty. Se antaa jonkinlaisen kuvan siitä, miten esitelmä yleisesti ottaen otettiin vastaan. Yhdessä Heikki Sipilän kanssa käsittelemme sitten Unnikrishnanin esitelmää, ja sitten lopuksi kerron vielä tästä omasta esitelmästäni. En pidä sitä suinkaan uudelleen, vaan sielläkin ennen kaikkea keskityn niihin kommentteihin, mitä esitelmästä esitettiin. Eli aloitetaan professori Wangista. Niin, kokosin hänen eräänlaisena yhteenvetona esittämästään luvusta 13 siinä hänen kirjoituksessaan seuraavia asioita. Wang katsoo, että nykyiset teoreetikot ohittavat logiikan toteamalla, että kyseessä on paradigman muutos. Wangin mielestä se merkitsee tieteen korvaamista mytologialla ja teologialla. Päästäksemme ulos nykyisestä teoreettisesta kuilusta meidän on palautettava tieteen filosofia. Ja kyllä mä tässä asiassa pitkälti olen samaa mieltä siinä, että aivan niin kuin Avril tuossa omassa pohjustuksessaan oikeastaan useammalla tavalla joutui toteamaan, että pelkkä havainnon matemaattinen kuvaus ei täytä tieteen tärkeintä tehtävää, eli tehdä luonto ymmärrettäväksi. Yllätys sitten hieman oli tässä Wangin esityksessä se, että hän tarjosi ratkaisuksi Maxwellin yhtälöistä modifioitua gravitaatioteoriaa, jossa kaukovaikutus välittyy valon nopeudella etenevien gravitaatioaaltojen avulla. Ja tämä oli aika erikoinen ratkaisu siinä mielessä, että hän sitten toisaalta kritisoi yleisen suhteellisuusteorian ennustamia gravitaatioaaltoja, ennen kaikkea niiden detektointia, mutta kuitenkin hän katsoo, että hänen gravitaatioaaltonsa sitten välittävät vuorovaikutusta, mitä siis yleisen suhteellisuusteorian gravitaatioaallot eivät tee. Siinä on kysymys ihan toisenlaisesta ilmiöstä. Ja seuraavia eräänlaisia postulaatteja hän on sitten esittänyt, eli hänen mielestään aika ja etäisyys on ymmärrettävä perussuureiksi, kuten klassisessa fysiikassa. Niitä ei tule käyttää muuttujina. Ja tämähän on tässä kanssa kovasti samaa mieltä ja ennen kaikkea vielä siinä muodossa, että ne ovat luonteeltaan koordinaatista suureita, että ihminen tunnistaa ja orientoituu tapahtumaan, kun pystytään vastaamaan kysymykseen mitä, missä, milloin. Tämä vanha pieni tietosanakirja, jonka otsikossa nämä olivat. Edelleenkin hän toteaa, että massa- ja sähkövaraus ovat säilyviä perussuureita, kuten klassisessa fysiikassa. No, tässä on jo otettu kantaa sitten eräänlaisiin postulaatteihin siitä, että massa- ja sähkövaraus ovat säilyviä suureita, ja muistuttaa siitä, että perussuureiden luonne välittyy myöskin tästä MKS-systeemin yksiköistä, eli
eli fysikaalisten suureiden yksikköjärjestelmästä, metri, kilogramma, sekunti ja amperi, joka viittaa sitten tuonne sähkövaraukseen. Klassisen fysiikan mukaan massan ja energian säilyminen ovat ensisijaisia fysiikan lakeja. Wang kritisoi nykyistä fysiikkaa lakien rikkomisesta. Einsteinin yhtälöstä E on mc toiseen. Hän toteaa, että verrannollisuus ei merkitse ekvivalenttia. Ja tämä on asia, johon itsekin olen kiinnittänyt huomiota, että on huomattavaa, että energiaa mitataan jouleina ja massaa mitataan kilogrammoina. Ja kiitos. Jos mä tuun hieman lähemmäksi, niin se ehkä kuuluu paremmin. Klassinen fysiikka kunnioittaa logiikkaa, kuten kausaalisuutta ja esimerkiksi sitä, että osa on vähemmän kuin kokonaisuus. Ja mennäänpä sitten noihin kommentteihin, joita Wangin esityksestä esitettiin. Ensimmäinen kommentti A1 viittaa siis kommentaattori A, ja hänen ensimmäinen kysymyksensä, onko unifikaatioteoria Newton-Wang-gravitaatioteoria. No, tämä oli vähän yllättävää, että tosiaan Wang esitti tavallaan niin kuin koko yhtenäisyyden saavuttamiseksi pelkästään tällaista gravitaatioteoriaa, jossa on siis eräänlainen sähkömagneettisuutta vastaava liiketermi mukana. Onko unifikaatioteoria tarkoitettu korvaamaan yleisen suhteellisuusteorian? Millaista kokeellista tukea teorialle on esitettävissä? Miten se käsittelee relativistiset ilmiöt, kuten gravitaation vaikutus atomikelloihin, ja miten se vaikuttaa taivaan mekaniikkaan ja yleiseen, siis nykyiseen kosmologiateoriaan? Ja hänen vastauksensa oli lyhennettynä suunnilleen näin. Unifikaatioteoriani ei ole tarkoitettu korvaamaan yleistä gravitaatioteoriaa, tai varmaan siinä tarkoitti silloin suhteellisuusteoriaa. Se on tarkoitettu täydentämään gravitaatioteoriaa, jonka Newton aloitti ja jätti hänen mielestään puolitiehen. Newtonin teoria on staattinen teoria ilman dynaamisia komponentteja. Tämän seurauksena se ei kykene selittämään gravitaatiovuorovaikutuksen etenemistä, jättäen jälkeensä historiallisen ongelman kaukovuorovaikutuksesta, joka ainakin osittain motivoi Einsteinia yleisen suhteellisuusteorian kehittämiseen. Toteaisin tuosta, että nähdäkseni Newtonin gravitaatioteoria implisiittisesti sisältää välittömän gravitaatiovuorovaikutuksen, jolloin siinä tämä eteneminen ei itse asiassa näyttäytynyt sitten erillisenä asiana. No, tämä oli Wangin vastaus. Ja edelleen hän jatkaa, että teoria ennustaa, että valon nopeudella etenevät gravitaatioaallot värittävät gravitaatiovuorovaikutuksen. Ja tässä hän toteaa sen, että gravitaattojen olemassaolo on nyt yleisesti tunnettua, mikä on unifikaatioteorian vahva kokeellinen todiste. Mutta niin kuin totesin tuossa, niin tuo yleisen suhteellisuusteorian gravitaatioaalto tarkoittaa kyllä ihan eri asiaa kuin gravitaatiovuorovaikutuksen välittäminen. Unifikaatioteoria on tuottanut useita testattavia ennusteita. Gravitaatiovuorovaikutuksen nopeus on valon nopeus. Ja sehän tulee suoraan siitä, että kun siinä on Maxwellin yhtälöistä lähdetty sitä johtamaan, niin siellä tuo yhteys tuli tavallaan lähtöpostulaattina. Että siinä mielessä se ei ehkä ole kuitenkaan teorian ennuste. Dynaaminen komponentti auringon ja planeettojen välillä on suuruusluokkaa 10⁻⁻14, mikä olisi nykytekniikalla mahdollista havaita, jos tutkimukseen löytyisi rahoitus. Hän oli sitä mieltä. Avaruudessa etenevä lineaarinen kokonaisliikemäärä säilyy. Hän on nimennyt sen Wangin lajiksi.
Koska tämä on uusi löydös, se voidaan vahvistaa tai kumota sähkömagneettisella aalloilla tehtävillä kokeilla. Ja tätä en kyllä ihan ymmärtänyt, miten tämä sitten olisi vastaus noihin kysymyksiin. Kommentaattori B kysyy, toteat, että moderni teoreettinen fysiikka, jota edustaa suhteellisuusteoria ja hiukkasfysiikan standardimalli, on tullut päätepisteeseensä. Yleinen suhteellisuusteoria ja kvanttikenttäteoria ovat yhteensopimattomia, molemmissa on perusteltavaa laatua olevia epäjohdonmukaisuuksia. Tämä oli siis lainaus sieltä Wangin tekstistä. Miksi ne edelleen ovat menestyksellisiä omilla alueilla, mukaan lukien yleisen suhteellisuusteorian vastikään ennustamat gravitaatioaallot? Tähän Wang toteaa, että jos kaksi teoriaa ovat yhteensopimattomat, molemmat eivät voi olla oikein edes omilla alueillaan. Ainakin toinen on väärin tai molemmat ovat väärin. Esitykseni keskeinen tarkoitus on osoittaa, että sekä suhteellisuusteoriassa että hiukkasfysiikan standardimallissa on lukuisia perustavaa laatua olevia ongelmia. Erityisesti viimeaikainen GR:n ennustamien gravitaatioaaltojen löytö on suuresti kyseenalainen. Äsken hän perusti sillä oman teoriansa todistusta. Signaalit on tutkittu binäärisen musta aukkosysteemin lähettämiksi, mutta musta aukko on juuri yksi GR:n epäjohdonmukaisuus, sillä se edellyttäisi ääretöntä gravitaatiota ja aika-avaruuden kaareutumaa. Tapahtumahorisontin sisällä avaruus muuttuu ajaksi ja aika-avaruudeksi. Siinä ei ole järkeä. Näin vastasi Wang. Tässä, jos nyt tämmöiseen Wangin yleiseen tapaan tarkastella asioita vielä puuttuisi, niin itseäni jonkin verran häiritsee se, että teorioihin otetaan kantaa, että ne ovat väärin tai oikein. Yleensä teoria perustuu määrättyihin postulaatteihin ja kyllä nykyiset teoriat, jos hyväksymme ne postulaatit, niin se matematiikka on niin pitkälle hiottu ja testattu, että teoria sinänsä on oikein johdettu niistä postulaateista. Ne kuvaavat havaintoja joko laaja-alaisesti tarkasti, vähemmän laaja-alaisesti, vähemmän tarkasti. Ne eivät ole sellaisenaan oikein tai väärin. Se, että antavatko ne ymmärrettävän kuvan niistä tapahtumista, johon erikoisesti Alfred tuossa viittasi, niin se on sitten asia, jossa voidaan sanoa, että onko teoria paras mahdollinen tai onko mahdollisesti siinä tärkeä puutos. Ja tämä on se suuri filosofinen kysymys. Nyt kun me olemme silloin kun olemme omaksuneet määrätyn teorian, niin se on muodostanut meillä sellaisen määrätynlaisen ajattelun referenssin. Ja kun saamme uusia vaikutteita, uusia kommentteja, uusia havaintoja, niin me pyrimme sijoittamamme siihen referenssiin, joka meillä mielessämme ja aivoissamme on. Jos ei sinne löydy paikkaa, niin me joko sitten hylkäämme tuon havainnon tai kommentin ja sanomme, että se on väärin. On paljon suurempi asia ruveta pohtimaan, että onko meidän tässä mielen maisemassa, kartassa puutos niin, että sille ei löydy paikkaa. Ja silloin erikoisesti, kun vertaamme teorioita, joissa lähtöolettamukset ovat erilaiset, niin tämä muodostaa erittäin suuren ongelman, koska uusilla lähtöolettamuksilla vanhat tutut käsitteet saavat jossain määrin erilaisen merkityksen tai voivat saada, ja silloin on hyvin vaikea lähteä tällaisia vertailuja suorittamaan. Jatketaan. B2-kommentti. Tässä on taas lainaus ensin täältä Wangin kirjoituksesta. Toteat, että looginen ja luonnollinen selitys gravitaatioaallon etenemiseen tarjoaa matemaattisella täsmällisyydellä vastauksen historialliseen kysymykseen kaukovaikutuksesta.
Lisäksi unifikaatioteoria on ratkaissut 1/r toiseen lain salaisuuden. Kyseinen laki voidaan johtaa myös, niin tämä oli siis lainausta Wangin kirjoituksesta, ja kommentaattori toteaa tähän, että kyseinen laki voidaan johtaa myös Gaussin divergenssirelaatiosta sähkökentän ja varauksen tai gravitaatiokentän ja massan suhteen. Wang vastaa siihen seuraavasti. Gaussin laki koskee vain staattista Coulombiin lakia ja Newtonin gravitaatiota, mutta ei dynaamista Biot-Savartin lakia, joka siis tuo tätä magneettikenttää vastaavan lisäominaisuuden. Unifikaatioteoriani antaa ensimmäistä kertaa todisteen yleisesti, että 1/r toiseen laki on tarkka, ei vain likimääräinen empiirinen laki. Ja tämä on kyllä mielestäni aika erikoinen väite. Tämä on tämä, että onko gravitaatio, tämä vuorovaikutusnopeus, onko se historiallinen kysymys. Se on kyllä huomattavasti isompi kysymys vielä siinä mielessä, että aikoinaan, siis 1700-luvun lopulla ja 1800-luvun alusta eräs historian ehkä suurimmista matemaatikoista Laplace, ranskalainen Laplace, kehitti taivaan mekaniikan, jolla hän pystyi hämmästyttävällä tarkkuudella ratkaisemaan planeettojen liikkeet ja aurinkokunnan tapahtumat. Ja hän sitten tutki juuri tätä vuorovaikutusnopeuden merkitystä ja osoitti matemaattisesti, että tämän aurinkokunnan, planeettakunnan stabiilisuus edellyttää oleellisesti ottaen välitöntä vuorovaikutusta. Se oleellinen tarkoitti siis kertaluokkia nopeampaa kuin valon nopeus. Ja tämä on sellainen pieni hiekkajyväinen tässä suhteellisuusteorian kentässä sikäli, että suhteellisuusteorian mukaan myöskin lähdetään siitä, että kaikki vuorovaikutukset etenevät valon nopeudella oleellisesti ottaen, jos ei sitten kvanttimekaniikan ilmiöihin ei puututa. Ja on sitten esitetty erilaisia perusteita sillä, millä tavalla suhteellisuusteoria toisi sellaisen korjaustermin. On mielenkiintoista historiallisesti, että Poincaré, siis Einsteinin aikalainen, pohti tätä vuorovaikutusta valon nopeudella, ja hän muistutti herrasmiesmäisesti, että kyllähän Laplace jo osoitti, että vuorovaikutuksen planeettakunnan osalta on oltava välitön, mutta jos tämä uusi teoria nyt tuo semmoisen korjaavan termin, joka korvaa tämän välittömyyden vaatimuksen, niin ehkäpä se sitten olisi mahdollista. Kolmas kommentti kommentaattorilta B. Toteat, että nykyteorioiden yhteensopimattomuuteen on siirtymässä tieteellisestä filosofiasta ja metodologiasta teologiseen ja filosofiseen metodologiaan. Siis tämä yhteensopimattomuusongelma viittaa siihen, että olemme siirtymässä siis tieteellisestä filosofiasta ja metodologiasta, mytologiseen ja teologiseen filosofiaan ja metodologiaan. Tämä nyt oli vähän huonosti muotoiltu tässä. Ja kommentaattori kommentoi, että en tunnista teologista filosofiaa ja metodologiaa, mitä se tarkoittaa, vaan toteaa vaan, että hän on sen esittänyt kappaleissa 7-11. Eli joudun tässä nyt sitten tekemään samaan, että asiasta kiinnostuneet lukekoot sieltä sitten kappaleet 7-11. Ja sitten mennään eteenpäin. Toteat, että tunnemme ytimen rakenteen paljon heikompi kuin atomien rakenteen. Wangin kirjoituksessa oli hyvin paljon käytetty palstatilaa niin hiukkasfysiikan
aihepiiriin ja nämä seuraavat kommentit suurelta osin liittyvät niihin. En mene niihin hyvin syvällisesti. Se on tämän kokonaisuuden kannalta sitten kuitenkin melko lailla yksityiskohtainen asia ja tämän niin kuin muun yleisen fysiikan tarkastelun kannalta ehkä jää sitten vähän sivuraiteille. Niin, että tunnemme ytimen rakenteen paljon heikommin kuin atomin rakenteen. No näin varmasti on. Mihin viittaat 2000 isotoopin ydinreaktioiden puuttuvalla perusteellisella tutkimuksella? No, ja toteat, että on mahdotonta ymmärtää mikroskooppista maailmaa törmäyskokeilla. Ja toteat, että koko hiukkasfysiikka on havaitusta törmäysmittauksesta tehtyä spekulointia vuorovaikutuspotentiaalin muodosta. Ja toteat edelleen, että Lorentz-invarianssi on ainoastaan sähkömagneettisen säteilyn erityispiirre, johonka nyt mentiin sitten vähän yleisemmälle alueelle. Kommentaattori toteaa, että kyllä se pätee myös aika-avaruuteen, paikalliseen nopeuteen, siis tämä proper velocity ja liikemäärä energia nelivektoriin, olettaen, että me tarkoitamme samaa Lorentz-invarianssilla. Tässä nyt tullaan juuri myöskin niihin kysymyksiin, että käytämmekö näistä, ymmärrämmekö nämä peruskäsitteet samalla tavalla. Ja Wang toteaa yleisesti, että haastan laajan Lorentz-invarianssin tässä artikkelissa. Se, että sitä käytetään laajasti, ei tee siitä oikeata ja loogisesti hyväksyttävää. Toteat, että onnistuin ratkaisemaan sen vain pienillä kulmanopeuksilla. Tämä liittyy tähän Lorentz-invarianssin matemaattiseen tarkasteluun, jolloin kommentaattori toteaa, että toisenlainen matematiikka olisi ollut tarkoituksenmukaisempi. Ja Wang olisi sitten valmis kuulemaan, että miten tämä fiksumpi matemaattinen ratkaisu olisi pitänyt tehdä. Edelleen kommentaattori toteaa, että Wang toteaa, että kukaan ei ole suorittanut Schwarzschildin ja Kerrin ratkaisuja lukuun ottamatta mitään yleisen suhteellisuusteorian mukaisia laskuja vahvoissa gravitaatiokentissä. Ja kommentaattori huomauttaa, että onhan Einsteinin teorian tuottamia ennusteita todennettu monessa tapauksessa, kuten valon taipuminen, gravitaatio, punasiirtymä, Merkuruksen perihelisiirtymä, gravitaatiolinssit, gravitaatioaaltojen emissio, jossa hän viittaa tähän Hulse-Taylorin ennusteeseen kaavaan ja sitten detektoituun gravitaatioaaltoon. No, siinä nyt on vähän eipäs-juupas tasoinen seurustelu. Ja mäpäs hyppään sitten tuonne. Toteat, että emme tiedä, miksi atomit suosivat 8 elektronia ulkokehällä, mutta helium on stabiili 2 elektronina. Emme tiedä, että elektronit noudattavat Paulin kieltosääntöä. Paulin kieltosääntöä perustellaan esimerkiksi elektronin aaltofunktion. Nyt niin kommentaattori siis muistuttaa, että Paulin kieltosääntöä perustellaan esimerkiksi elektronin aaltofunktion antisymmetrialla, jossa Wang on taas sitä mieltä, että kieltosääntö on hypoteesi, ja se Paulin kieltosääntö ei ole hänen mielestään vähemmän mysteeri kuin oktettisääntö. Taas Wang toteaa, että emme tiedä, miksi uraani 235 on räjähtävät, mutta uraani 238 stabiili. Se on kuitenkin riittävä tieto. Tuo toteaa taas kommentaattori, että se oli kuitenkin riittävä tieto atomipommin ja ydinvoimalan toteuttamiseksi. Ja vahvan ydinvoiman fysiikka on Wangin mielestä kaukana tyydyttävästä. Niin. Ja siellä oli vielä E12. Toteat, että
että Kruskal, amerikkalainen matemaatikko, muistaakseni yksi 3 matemaatikko-veljeksestä, esitti ensimmäisen esimerkin matemaattisesta kreationismissa luomalla multiversumin koordinaatiomuunnoksilla. Tämän jälkeen teoreetikot omaksuivat itsestäänselvyytenä, että fysiikan funktioiden ja yhtälöiden matemaattiset ominaisuudet kuvaavat luonnonlakeja. Matematiikan kieli siis on fysiikan kieli. Matematiikka on kieli fysiikan lakien ilmaisemiseen. Näin toteaa myöskin siis kommentaattori. Ja niin kuin kommentaattori totesi, että kyllä yleisesti fyysikot tunnistavat sen, että matemaattiset ominaisuudet eivät ole luonnonlakeja. Joo. Joo, nyt me jouduttiin, tässä oli niin paljon tässä vangilla, niin sovitaan niin, että hypätään nämä noudattaa hyvin samaa kaavaa nämä loput. Ja näin ollen niin mennään sitten seuraavaan. Käytän nuo tuossa screenillä, niin ne, jotka ovat kiinnostuneet, niin voivat sitten sieltä ne sitten vielä ottaa esille. No niin, nyt jaamme tämän seuraavan esityksen sitten Heikin kanssa. Ja aloitatko sä, Heikki, tämän unnin yleisellä kuvauksella? Jo esittelen tässä lyhyesti Unni Krishnanin esityksen hänen uutta hänen gravitaatioteoriaan ja suhteellisuutta. Unni Krishnan on Intiasta, Tata Institute of Fundamental Research, ja olemme tutustuneet Unni Krishnanin parikymmentä vuotta sitten Lontoossa PIRT-konferenssissa, jossa oli Tuomo ja minä, ja sitten siellä oli vielä, eikö siellä ollut, ketäs meitä muita oli siellä? Muistatko, Tuomo? PIRT-konferenssissa, ketäs meitä olikaan? Meitä taisi olla 3 Suomesta siellä. PIRT-konferenssissa Lontoossa tutustimme Unni Krishnanin aikanaan. Ja se oli Ari Lehto ja sinä ja minä, me olimme siellä. No joo, ja keskustelut Unni Krishnanin kanssa niin oikeastaan alkoivat siitä, niitä pohjusti loppujen lopuksi Tuomon teoria, joka holistisesti katsoo avaruutta lähtien kokonaisuudesta ja siitä yksityiskohtien, kun taas suhteellisuusteoria ja yleinen suhteellisuusteoria lähtee niin kuin paikallisuudesta ja yrittää siitä johtaa kokonaisuutta. Ja tilanne ei ole tyydyttänyt Unni Krishnania ja senpä takia hän on niin kuin pitänyt yleistä suhteellisuusteoriaa pahasti virheellisenä ja samoin erityistä suhteellisuusteoriaa. Ja syyksi hän sanoo se, että nämä teoriat, niin ne kehitettiin tietyllä tavalla liian aikaisin. Silloin viime vuosisadan alussa niin ei ollut oikeastaan minkäännäköistä käsitystä, mikä on avaruus kokonaisuudessaan. Ja sillä oli haitallinen vaikutus ja teoriat niin kuin lukkiutuvat sitten sen aikaiseen käsitykseen avaruudesta. Unni Krishnan on kehittänyt sitten uuden teorian, suhteellisuusteorian korjaamiseksi, jota hän kutsuu cosmic relativity. Ja hän lähtee siitä, että tämä koko avaruuden massaenergian potentiaali on oleellinen paikallisille ilmiöille. Ja tämä koko avaruuden massan potentiaali, niin se on aivan valtava verrattuna maan ja auringon ja jopa linnunradan potentiaaliin tässä. Ja tämä niin kuin puuttuu kokonaan yleisestä suhteellisuusteoriasta. Tuomon mallissa kyllä se on otettu huomioon. Unni myöskin, niin hän hylkää niin kuin tämän suhteellisen koordinaatioston ja suhteellisen ajan. Ja tämä
suhteellinen koordinaatisto, niin sen hylkääminen niin kuin tulee yksinkertaisesti siitä, että kun meillä on tämä koko avaruuden massa, niin se määrittää tämän freimin, missä tapahtuvat ilmiöt. Ja sitä niin kuin tukevat niin kuin myös niin kuin havainnot, esimerkiksi tämmöinen freimi näkyy tämmöisessä yksinkertaisessa ilmiössä kuin Foucaultin heiluri. Ja sitten myöskin massan hitaus. Ne niin kuin viittaavat siihen, että on tämmöinen freimi ja myöskin niin Unni ei ollenkaan hyväksy tämmöistä aika-avaruutta, vaan on olemassa absoluuttinen aika ja absoluuttinen koordinaatiosta. Ja tässä vaan viittaan, että myös tämä Raimo Lehtihän päätyi tähän samaan ja herätti kotimaassa pahasti pahennusta kirjoituksillaan. Ja Unni hylkää myöskin suhteellisuusteorian ja hän on sitten suunnitellut ja testannut yksisuuntaisen valon nopeuden mittaamista. Koska niin kahta kelloa, niitä ei pysty synkronoimaan, niin hän käyttää yhtä kelloa ja valo tekee niin ympyrämäisen lenkin. Tämä vähän niin kuin tämä Sagnac-ilmiö toistaa oikeastaan tämän saman asian. Ja hän on tästä päätynyt, hän on tehnyt tämän kokeen ja se antaa saman tuloksen kuin nämä aikaisemmat 20-luvulla tehdyt tulokset. No miten hän sitten menee eteenpäin tässä teorian kehityksessä, niin hän kuitenkin sitten hän lähtee Einsteinin yleisen suhteellisuusteorian yhtälöstä ja hän lisää siihen sitten tämän koko avaruuden potentiaalin. Ja tämä on korjaus ja tällä teorialla hän kyllä pystyy niin kuin ennustamaan samat tulokset kuin yleinen suhteellisuusteoria. Toisaalta Unni ajattelee avaruuden olevan kolmiulotteinen ja Tuomo voi kommentoida sitä, mutta minusta se tuo kyllä jonkin verran kyllä ongelmia. No, Unni selittää myöskin teoriallaan massan hitauden ja se syntyy Machin periaatteen mukaan, että koko avaruuden massa on syynä tähän massan hitauteen ja hän matemaattisesti hän esittää tämän gravitaatiokentän vektoripotentiaalina, josta silloin lasketaan nämä hitauden komponentit. Että Unnin avaruus, niin se noudattaa Machin periaatetta ja sitten valon suhteen niin kuin Galilein mekaniikkaa. No, tämä hänen cosmic gravity, niin sehän on tietenkin radikaali teoria, koska hänen mielestään hän on sitä mieltä, että fysiikka on ollut 100 vuotta harhapoluilla ja oikaisua vaaditaan, että sääli, että tilanne on tämä. Se on hänen johtopäätöksensä. Ehkä sä voit Tuomo esittää sitten kommentteja tähän Unnin teoriaan. Mutta mun mielestä sillä on kuitenkin huomattavia yhtäläisyyksiä, mitä aika paljon eroavaisuuksia yhtäläisyyksiä kylläkin, mitä Tuomo on miettinyt. Mutta voit kommentoida. No niin, kiitos. No niin, palataan tähän Unni-Krishnaan. Niin Heikki tuossa jo nämä keskeiset piirteet tässä Unni-Krishnanin teoriassa toi esille.
Ja vielä siteeraan suoraan tuota Unikrishnanista introductionia. Tiedämme, että gravitaatio vaikuttaa ja modifioi etäisyys- ja aikavälejä ja vaikuttaa kappaleiden dynamiikkaan. Tämä on hyvin erikoinen kommentti, koska hänhän oli kuitenkin lähtemässä absoluuttiaikaa etsimään. Ja hän toteaa, että Einsteinin teoriassa ei ole mitään fysikaalista mekanismia ajan ja etäisyyden modifioituminen. Ja hän on sitä mieltä, että hänen cosmic relativity tunnistaa kosmisen gravitaation syyksi inertiaalivoimien ja etäisyyden ja ajan relativistisiin muutoksiin. Eli nyt hän kuitenkin sitten puhuu ajan ja etäisyyden muutoksista tämän absoluuttikoordinaatista suureen asemasta. Osoitan, että universumi ja sen gravitaatio määräävät suhteellisuuden ja dynamiikan. Näin universumista tulee ensisijainen absoluuttinen referenssikehys, jossa pätee universaali aika ja absoluuttinen samanaikaisuus. Toteaa, että monet kokeelliset tulokset liikelain relativistisista vaikutuksista kelloihin tukevat isäntäkehyksen olemassaoloa, mikä on selvässä ristiriidassa Einsteinin teorian kanssa. Cosmic relativity paradigma korvaa oikeutetusti suppean suhteellisuusteorian siitä yksinkertaisesta syystä, että universumi ei ole tyhjä vastoin suppean suhteellisuusteorian perusolettamusta. Tästä nyt en ole ihan varma, onko se perusolettamus, koska se ymmärtääkseni riittää olettamukseksi, että siinä on vakiogravitaatiopotentiaali. Että sehän ei edellytä aivan noin tiukkaa edellytystä. Kommentti 1. Avaruuden laajemmin merkitsee massatiheyden jatkuvaa pienenemistä, joka tarkoittaa gravitaatiopotentiaalin hiipumista ja siten myös valonnopeuden alenemista, koska hän suhteutti nimenomaan sitten valonnopeuden tähän gravitaatiopotentiaaliin. Eikö tämä kumea ulotuksen valonnopeuden vakioisuudesta? Ja hän on sitä mieltä, että kaikki laskelmat perustuvat Friedmanin kriittisen massan K on 1 määritelmään havainnoin vahvistettuun nykykosmologiaan. Myöskään massatiheys ei pienene laajenemisen mukana ja tästä olen laittanut siihen 3 kysymysmerkkiä sen vuoksi, koska mielestäni näin ei voida sanoa, että tuo Friedmanin K on 1 määritelmä, niin se perustuu nykyiseen tilanteeseen, jossa sitten on määritelty tämä valonnopeus sellaiseksi, kun se meillä on mitattuna. Sitten toteaa tässä valonnopeuden neliön kytkeminen koko avaruuden gravitaatiopotentiaali. Siinä tuo äsken mainittu gravitaatiopotentiaali on oleellisesti ottaen yhtä suuri kuin valon nopeus toiseen. Siinä tulee pieni tämmöinen dimensio-ongelma, mutta kumpikin on muotoa energia jaettuna massalla. GR:n tämä stressienergiatensori elementtiin T00 kytkee, tai T00, se kytkee koko avaruuden gravitaation tensorin elementti T00 kytkee koko avaruuden gravitaation tähän tensoriin. Miksi tähän tarvitaan fundamental modifikaatio? Ja tämä on asia, jota itse jossain vaiheessa tutkiskelin, että itse asiassa täällä on jo se kokonaisenergia. Anteeksi, mielestäni laitoin tämän kiinni. Mutta siinä se vaan yrittää soittaa. Näin, eli mihin tarvitaan tämä uusi kytkentä, koska mielestäni se kytkentä tulee tuon 4. ulottuvuuden T00 alkion kautta. Ja Unni toteaa, että hän ei korvaa se toiseen termiä tällä gravitaatiopotentiaalia T00, vaan
hän lisää energiamomenttitermin erillisenä yksinkertaisena lisäterminä Einsteinin yhtälöihin. Ja tämä on se tapa sitten, millä hän modifioi yleistä suhteellisuusteoriaa. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys, että yleisen suhteellisuusteorian toisaalta oli sitä mieltä, että se on väärin, mutta nyt hän sitä sitten täydentää. Ja sitten hän palaa tähän, enemmän käsitteli kuitenkin tässä esityksessään suppeaa suhteellisuusteoriaa. Ja tässä hän toteaa tämän, että cosmic relativity-teoriassa pitää kytkeä absoluuttiseen nopeuteen nämä ilmiöt. Ja on sitä mieltä, että tuo avaruuden gravitaatiopotentiaali ratkaisee asian. Ja että se on erilainen liiketilassa. Tämä on sillä tavalla semmoinen mielenkiintoinen asia, että itse asiassa tunnistin tuossa Unnikrishnanin teoriassa sellaisia piirteitä, joita alkuvaiheessa oman Dynamic Universe-teorian yhteydessä tutkin nimenomaan sitä, että millä tavalla nämä toisiinsa nähden liikkuvat havaintokehykset on huomioitava ja millä tavalla ne sitten liittyvät mahdolliseen universaaliin kehykseen. Ja kyllä päädyin yksiselitteisesti siihen, että tällaista suoraa kytkentää, mitä Unni yrittää, niin emme pysty tekemään, vaan siinä tarvitaan tällainen energiakehysten järjestelmä, sisäkkäisten kehysten järjestelmä, joka ottaa huomioon liikkeet maapallolla, maapallon liikkeet aurinkokunnassa, aurinkokunnan liike linnunradassa, linnunradan liike seuraavassa systeemissä ja niin edespäin. Ja tämä on aivan sellainen oleellinen tekijä, jotta voimme näistä paikalliskehyksestä siirtyä sitten yhteiseen kehykseen. Kommentaattori B toteaa hyvin laajalti vaan kyseenalaisia kohtia Unnikrishnanin kirjoituksessa ja hän toteaa siitä, että B on korostanut kappaleita käsikirjoituksessani ja lisännyt vain kommentin questionable part ilman varsinaisia kysymyksissä. Ja nyt ilmeisesti olemme käyttäneet niin paljon aikaa, että emme voi niitä lähteä yksityiskohtaisesti käsittelemään. Yhteenvetona Unni kuitenkin toteaa, että on enemmän kuin tarpeeksi kokeellisia todisteita siitä, että nykyinen suhteellisuusteoria on korvattava laaja-alaisella teorialla, joka huomioi avaruuden kokonaismassasta johtuvan gravitaation lähteenä kaikille relativistisille fysikaalisille ilmiöille. Ja vieläpä niinkin juhlallisesti kuin cosmic relativity tulee vallitsevaksi totuudeksi, jota tukee tinkimätön logiikka ja kokeelliset todisteet. Ja se on kyllä aika rohkeasti todettu. Joo, minun aiheeni siinä seminaarissa oli kysymys siitä, onko laajeneeko aurinkokunta. Ja hiukan taustaksi siitä, että miksi mä tämmöistä kysymystä olen lähtenyt tutkimaan, vähän yli 20 vuotta sitten niin sain tutustua Tuomon teoriaan ja kiinnostuin kovasti siitä ja tiesin, että kannattaa tutkia sitä, koska tunsin Tuomon etukäteen. Ja niinpä minä lähdin etsimään ilmiöitä, joissa tämä malli eroaa nykyisistä malleista. Ja sitä oikeastaan vähitellen on tehnyt 20 vuoden aikana. Ja nykyisen teorian mukaan niin gravitaatiolla sidotut systeemit eivät laajene. Ja sitten taas Tuomon teorian mukaan ne laajenevat saman säännön mukaan kuin koko avaruus. Tässä esityksessä, tässä vuosien varrella mä olen tutkinut 3 ilmiötä. Yksi on tämmöinen faint sun paradox. Aurinko oli 25%
pienempi teholtaan, silloin 4 miljardia vuotta, ja siitä huolimatta tiedetään, että maa oli lämpimämpi kuin nykyään. Toinen asia, jota olen tutkinut, niin on päivien määrä vuodessa. Nimittäin on jo kauan tiedetty, että vuorovesi jarruttaa tuota päivien määrää. Ja siitä jo parisenkymmentä vuotta sitten mä keräsin tämmöistä fossiilidataa ja sitten Tuomo sovittiin ne hyvin mallinsa ja ne sopi hyvin. Ja siinä on vielä jonkun verran työtä. Ja kolmas aihe, jota tutkin tätä seminaaria varten varsinaisesti, niin oli tämä maan etäisyyden kasvaminen, tai kuun etäisyyden kasvaminen maasta. No niin, nämä molemmat ei voi olla totta, siis tämä, että se laajenee tai ei laajene, niin jompikumpi on totta. No, tämä Feynman paradox, niin se minä selitin, mistä oli kysymys, mutta vielä se koskee myös Marsia. Nythän tiedetään, että Mars on pahemman kerran jäässä tällä hetkellä, mutta toisaalta tiedetään jo nykyään, että siellä on 4 miljardia vuotta sitten siellä on valtameret lainehtineet. Nykyisin niin tuossa on nykyiset planeettojen etäisyydet ja tämä tai elämälle sopiva alue niin on jossakin on määritelty, että se on 0,9 tämmöistä astronomisesta yksiköstä 1,37 astronomisen yksikön. Tämä on tietysti suhteellinen tämä asteikko. Siis 1 astronominen yksikö tarkoittaa siis maan etäisyyttä auringosta. Niin tästähän nyt näkee, että Venus on liian kuuma ja tällä hetkellä Mars on liian kaukana. Että ainakin se Marsin elämäkin piilee kyllä aika syvällä siellä jäätikön alla, jos sitä on. No, tässä on kuva, miten auringon kirkkaus on kasvamassa. Koko ajan tämä tunnetaan hyvin tähtitieteen perusteella. No niin, tiedetään, että Mars on nykyään hyvin jäinen planeetta. Ja laskin sen tapauksen, että aurinkokunta laajenee tämän Hubblen lain mukaan, saman säännön mukaan koko avaruus. Ja laskin missä nämä planeetat on ollut tuossa silloin, kun elämä syntyi maapallolla. Ja silloin tämä vastaava elon vyöhyke on ollut 0,78 astronomista yksikköä aina tuonne 1,19 saakka. Ja kas kummaan, niin siinä sekä maa että Mars ovat juuri ovat tällä elämän vyöhykkeellä silloin. No, eli tämä tapaus niin tekee mahdolliseksi sen, että se tukee sitä, että avaruus laajenee. Tietenkään tämä ei sitä todista. On olemassa paljon oppineita teorioita, mikä selittää tätä Feynman paradoksia maassa, mutta kun sitten samanaikaisesti pitäisi selittää se myöskin Marsissa, niin tulee vaikeuksia. Sitten on tämä mielenkiintoinen tapaus, että nämä päivien lukumäärä vuodessa se muuttuu. Ja tästä viimeisin julkaisu, jonka löysin, mitä vauhtia vuorovesijarrutus jarruttaa tuota maata, niin oli 2,5 millisekuntia 100 vuodessa. Tähän jo Tuomon kanssa päädyttiin kyllä tähän arvoon jo aikaisemmin silloin, kun tätä yhdessä pohdittiin. Ja nyt miten nämä voidaan laskea nämä päivät miljoonia vuosia taaksepäin, niin on aika jännä juttu, että korallit ja niin ne kasvaa niin kuin vuosirenkaita. Päivän aikana tapahtuu kasvua, sitten taas seuraavana päivänä, ja sitten kun leikataan poikki ja tehdään hieitä, niin siitä voidaan laskea montako päivää on vuodessa. No, tämä kuva
on aika pieni, mutta tuo keskellä, niin siinä näkyy nämä valkoiset täplät. Ne on nämä kokeelliset hiestä saadut päivien lukumäärät. Ja sitten tämä ylempi käyrä, se minkä antaisi tämä vuorovesijarrutus. Nämä ei sovi yhteen. Ja Tuomo laski sitten tähän niin tämän maan etäisyyden auringosta, se kasvaa, niin silloinhan niin siihen mahtuu niin enemmän näitä pyörimisliikkeitä, niin ne sopivat täsmälleen. Tähän sitten on nyt seminaaria varten, niin kuin Tuomo laski sen Hubblen vakiolla 70, niin tähän seminaariin katsottiin, että miten se sovitus olisi silloin, jos Hubblen vakio on 60 tai 80, ja ne eroavat aivan selvästi. Eli tällä metodilla niin saadaan määrättyä Hubblen vakio huomattavan tarkasti kokeellisesta datasta. Onnistuuko 2 minuuttia, joo. Sitten oli tämä viimeinen tapaus, oli tämä kuun etääntyminen maasta. Se mitataan hirveän tarkasti nykyään 3,82 senttiä vuodessa. Se voidaan määrätä myös toisella tavalla. Nimittäin vuorovesi aiheuttaa tämmöisiä sedimenttikerroksia. Ja kun on tehty kairauksia, niin tietyistä paikoista niin näistä sedimenttikerroksista voi laskea kuinka monta siitä näkyy tämä kuun kierrokset vuoden aikana pystytään laskemaan se määrä, ja siitä voidaan laskea kuun etäisyys. No, näitä tutkimuksia on tehty, ja aina on käynyt sillä tavalla, että on saatu huomattavan paljon liian pieniä tuloksia verrattuna tähän nykyiseen etääntymiseen. Mutta jos otetaan huomioon, että kiertorata kasvaa, niin kas kummaa, niin päästäänkin suunnilleen siihen, että se on miljoonia vuosia tämä kuun etääntyminen on pysynyt suunnilleen vakiona. Se ihmeellinen hyppäys on selittämättä, minkä takia se yhtäkkiä on muuttunut siitä nykyisestä 385 niin suunnilleen 50%. Tässä on Williamsin data on niin erityisen hyvää, mutta niitä on monet muutkin on mitannut näistä ja niistä sai suunnilleen saman tuloksen. Eli nämä 3 ilmiötä, Fentzan paradox ja päivien määrä vuodessa ja kuun etääntyminen, niin kumpikin, nämä kaikki 3 niin viittaa siihen, että aurinkokunta laajenee. Tämä. No niin, jatketaan. Ja nyt sitten nopea esittely esitelmästä Unification of Theory requires a postulate basis in common. Ja tämä esitelmähän nyt oleellisesti ottaen perustuu sitten tähän omaan Dynamic Universe-teoriaani, jonka lähtökohtana on juuri ollut ymmärrettävän kaikille osa-alueille yleisten, yhteisten postulaattien löytäminen. Ja alkaneen vuosituhannen keskeinen haaste tieteellinen on löytää fysiikan eri osa-alueet, kattava yhtenäinen teoria ja ymmärrettävä todellisuuskuva. On hälyttävää, jos fyysikko joutuu aloittamaan luentonsa toteamalla, että fysiikan ymmärtämiseksi on hyväksyttävä, että luontoa ei voi ymmärtää. Moderni fysiikka rakentuu empiirisen tutkimuksen tuottamista teorioista rakentuu, jotka perustuvat ensisijaisesti havaintojen matemaattiseen kuvaukseen. Luonnonlait on päätelty kuvausten edellyttämistä alkuolettamuksista. Olettamukset ovat muotoutuneet erilaisiksi fysiikan eri osa-alueilla, mikä on tehnyt osa-alueiden teoriat keskenään yhteensopimattomiksi ja samalla synnyttäneet esteen yhtenäisen ja ymmärrettävän todellisuuskuvan hahmottamiselle. Kun antiikin tiede kukoisti filosofisten periaatteiden tasolla, se kuihtui empirismin puutteeseen. Ja nyt olemme määrätyllä tavalla vastakkaisessa tilanteessa, jossa ulospääsy edellyttää kokonaisvaltaista lähestymistä ja kunnioittaa sekä filosofia
filosofisia periaatteita että empiriaa. Ja tämähän nyt tämän dynaamisen universumin ajatus on ollut nimenomaan se, että lähdetään kokonaisuudesta. Se on määrätyllä tavalla niin kuin seuraava vaihe Kopernikuksen vallankumouksella. Planeettakunta saatiin hallittuun fysikaalisiin vuorovaikutuksiin perustavaan teoriaan sillä, että me ensin ymmärsimme rakenteen, jossa voitiin suhteuttaa nämä osaset toisiinsa. Nyt jouduimme itse asiassa vähän samalla tolemaiolaiselle tielle, kun emme ymmärtäneet näitä suuriin nopeuksiin liittyviä ilmiöitä, jolloin jouduttiin ajasta ja etäisyydestä tekemään selittämiseen tarvittavat parametrit. Mutta nyt kun lähdetään koko avaruudesta liikkeelle, ja oikeastaan helpoin tapa on tukeutua nyt tämän matematiikan tuottamiin ilmiselviin vihjeisiin. Me tiedämme, että 4. ulottuvuus tarvitaan, vaikka tosiaan sekä Unnikrishnan että Wang olivat sitä mieltä, että 3 ulottuvuudella pitkälle pärjäillään. Ja suhteellisuusteoriankin mukaan 4. ulottuvuutta itse asiassa, vaikka sitä nimitetään ajaksi, sitä ei mitata sekunteina, vaan sitä mitataan c kertaa t, joka on siis valovuosi, tai yhtä lailla sitten metrimitta. Ja kun sanomme, että avaruuden ikä Big Bangista, singulariteetista, on noin 14 miljardia vuotta, niin tarkkaan ottaen etäisyys 4. ulottuvuudessa on 14 miljardia valovuotta. Ja jos avaruuden jokainen piste noin oleellisesti ottaen on 14 miljardin valovuoden päässä samasta pisteestä, niin geometrisesti se tarkoittaa neliulotteisen pallon kolmiulotteista pintaa. Ja tämä on ollut se lähtökohta dynaamisessa universumista. Kun näin teemme, päädymme systeemiin, joissa tämä neliulotteisen pallon pintana kuvattava kokonaisuus saa liikkeen omasta gravitaatiostaan ja menee singulariteettiin, eli tämä energian rakentuminen on tapahtunut dynaamisessa prosessissa ennen Big Bangia, ei missään yhtäkkisessä ad hoc tapahtumassa, kvanttifluktuaatiossa, niin kuin sitä usein nimitetään, että yhtäkkiä syntyisi kaikki tyhjästä, vaan pääsemme samalla dynamiikalla, missä nyt tarkastelemme paikallisia tapahtumia meidän lähiavaruudessamme. Ja tällä tavalla niin pystymme siitä sitten johtamaan, että kun näin saatu energia ruvetaan jakamaan tästä avaruuden supistumis-laajenemisliikkeestä paikallisiin järjestelmiin, niin kaikki paikallinen suhteutuu kokonaisuuteen ja sitä kautta saadaan matemaattisesti varsin selkeät ilmaisut ilmiöiden suhteellisuudelle ja sitä kautta voidaan rakentaa teoria hyvin yksinkertaisiin luonnonlakeihin perustuen. Ja tässä olen totenut siitä, että suhteellisuusteoria on todellakin havaitsijakeskeinen teoria, joka selittää havainnot metriikan ja kinematiikan avulla. Tällöin on postuloitava suhteellisuusperiaate, ekvivalenssiperiaate, valonnopeuden vakioisuus ja sitten yhtä ja toista muuta. Aika ja etäisyys tulevat silloin riippuvaiseksi havaittavan kohteen liikkeestä ja gravitaatiotilasta havaitsijaan nähden. Massaobjektin lepomassa on vakio, mutta liikemassa on liiketilan funktio. Dynaamisessa universumissa on lähdetty systeemikeskeisyydestä. Se on koko avaruuden dynamiikasta lähtevä teoria, joka perustuu nollaenergiaperiaatteessa tuon äsken mainitsemasi 4D-pallon pinnaksi sulkeutuvassa avaruudessa. Ja tällöin aika ja etäisyys voidaan aidosti pitää universaalina koordinaatistosuureina ja suhteellisuus välittyy havaittavien objektien energiasta, ja joka määräytyy liike- ja gravitaatiotilasta. Ja sitten en lähde näihin yksityisiin kommentteihin, ne on löydettävissä sieltä julkaisusta, ja todettakoon, että
tästä Dynamic Universeista olen pitänyt useita esitelmiä täällä luonnonfilosofian seurasta. Ne on löydettävistä sekä slaideina, kirjoituksina että videoina siellä luonnonfilosofian seuran nettisivuilla, jotenka lienee kohtuullista, että jätimme tuon ajan pääasiassa näiden vieraiden esitelmien esittelyyn. Ja niin, ehkäpä me jätämme nämä asiat näin ja näytän lopuksi vielä tuon viimeisen slaidin, joka muistuttaa siitä, että materiaa löytyy sitten runsaasti physicsfoundations.org-sivustolta ja siellä on nämä kirjat sekä historiasta, miten nykytilanteeseen on päädytty ja sitten tästä dynaamisesta universumista. Tuo kirja dokumentoi varsin pitkälle sen työn, mikä olen reilun 20 vuoden aikana asian hyväksi tehnyt. Kiitoksia. Eli jos ihan lyhyesti luonnehtisin tätä omaa artikkeliani, jonka nimi siis oli Dynaaminen universumi, luonnontiede ja luonnonfilosofia samassa paketissa, noin suomeksi sanottuna. Ja siinä varsin estottomasti hehkutan tätä dynaamisen universumin sanomaa sen takia, että se on minut varsin pitkälle vakuuttanut. Siis se on fysikaalinen teoria, lähtee selkeistä yksinkertaisista postulaateista ja kykenee yhdistämään ne ilmiöt, joita suhteellisuusteoria ja kvanttimekaniikka erikseen käsittelevät, ja johon ei siis nykyteoriat tietysti ei onnistu tätä yhdistämistä tekemään, mutta DU:ssa se luontevasti tapahtuu. Ja sen lisäksi, että se on fysikaalinen teoria, se antaa selkeän todellisuuskuvan, mitä nykyfysiikka ei siis nimenomaan pysty tekemään. Se on hyvin abstraktia, matemaattista ja siitä on keskusteltu 100 vuotta, miten esimerkiksi suhteellisuusteoria pitäisi tulkita. Mutta siis tässä dynaamisen universumin kehyksessä todellisuudesta muodostuu selkeä, ymmärrettävä kuva ja se kykenee vastaamaan sellaisiin kysymyksiin, joita luonnonfilosofia on kautta historian pohtinut, mistä kaikki muodostuu, miten liike syntyy, miten osat liittyvät toisiinsa. Ja siis DU on nimenomaan tällainen kokonaisvaltainen teoria, josta saadaan kaikki nämä havaittavat ilmiöt luontevan, itseorganisoituvan kehittymisen kautta, nollaenergiatasapainon kautta. Ja siis se on aivan uskomaton saavutus ja on ihmeellistä, että sitä ei sen enempää ole tutkittu. Ja tietysti tätä pitäisi nimenomaan Suomessa tutkia, jos Suomessa on tällaista tehty. Ja tämä riittää mun sanomaksi nyt tähän tilaisuuteen. Kiitos. Asioita yhteen vai ajantuko? Ja toinen oli ehkä se, että mitä yllättävää koitte siellä tilaisuudessa niin kuin näiden esitelmien suhteen, mitä tuossa läpikäyttö. Kuka se aloittaa? Arvioida. No, mitä yllättävää olisi voinut löytyä? En tiedä, onko se yllättävää, mutta ainakin se tuli todettua, että kukaan ei ainakaan muuttanut omia näkemyksiään senttiäkään. Kaikenlainen näkemys, mitä niillä oli tullessa, oli myös mennessä. Joo, tämä varmaan pitää paikkansa. Tämä inertia näiden teorioiden kehityksessä on tietysti suuri, mikä on tietysti osittain tietysti hyväkin asia, että ne tulee perusteellisesti selvityksi, mutta se kävi kyllä selväksi kaikille, että
kyllä me tarvitaan jotain muutosta ja uutta, koska niin paljon tässä vanhassa on ristiriitoja. No, kyllä tuo Arvin kommentti on se keskeinen, että on hirveän vaikea lähteä esittämään sellaista teoriaa ja sellaisia ajatuksia, joille ei ole tavallaan sitä vastaanottopaikkaa kuulijan ajattelumaailmassa, ajattelukartassa. Ja kyse on juuri siitä, että tässä ei ole kysymys, että sinne sitä pitäisikään sijoittaa siihen karttaan. Erikoisesti niille, joille tämä tiedon malja on aivan ääriä myöten täynnä, niin sinne ei mahdu mitään uutta, ellei jotain kaadeta pois. Ja kyse on siitä, että silloin jos uusi tällainen yleisviitekehys näiden ilmiöiden tarkastelulle halutaan omaksua, niin silloin täytyy jostakin luopua, mitä on pitänyt kun oman ajattelunsa perusteena. Ja se on erittäin raskas toimenpide. Joo, varmasti pitää paikkansa, mitä tässä edellä kerrottiin, mutta siitä huolimatta se oli kyllä varsin onnistunut ja miellyttävä seminaari ja tietysti tämä Haikon osuus ja kaikki sellaiset. Siellä syntyi keskustelua ja hienoa, että tällaisia pystytään järjestämään, vaikkakin tie on väistämättä pitkä, mutta niinhän se pitää ollakin, kun käsitellään hyvin vakavia ja vaikeita asioita, mutta silti voisi toivoa, että niitä vähän ennakkoluulottomammin uskallettaisiin tutkia ja pohtia. Syntyykö siellä yhteistyökuvioita potentiaalisesti, tai oliko teidän mielestä niin kuin joitakin pareja, että jotkut teoriat olisi ollut kuitenkin lähellä toisiaan, vaikka tässä tämä divergenssi oli melko selvä? No, oli kyllä odottanut, että nimenomaan Unni Kristianin kanssa olisi vähän syventynyt tämä keskustelu, mutta valitettavasti näin ei kuitenkaan käynyt. Heikin kanssa kumpikin oletimme, että Unnin ajattelussa oli kuitenkin niitä liittymäkohtia aika paljon, mutta kyllä siinä ilmiselvästi sitten niin nimenomaan tästä lähtöolettamustasolta jo tuli niin isoja ristiriitoja, että näin ei vaan käy. Kyllä on semmoinen, että hän kyllä pitäytyi myöskin yhtä tiukasti siinä omassa tiedeyhteisössä, pitäytyy niissä omissa vanhoissa teorioissaan. Sitä olen ajatellut, että en tiedä pystyisikö Unnin kanssa jatkaa keskustelua siitä, jos hän pystyisi hyväksymään tai tarkastelemaan sitä omaa teoriaa ottamalla tämän avaruuden geometrian niin tämän neliulotteisen pallon pintana, koska siitäkin on aika paljon evidenssejä, niin se saattaisi johtaa häntä vähän toisenlaiseen suuntaan. Joo, tämä on mielenkiintoista, että näinkin kauan itse asiassa jo 25 vuotta olen tätä Dynamic Universea konkreettisesti kehitellyt, niin kuinka hidas prosessi on omaksua tällainen kokonaisvaltainen ajatus, että koen edelleenkin löytäväni sieltä niin kuin uudenlaisia oivalluksia ja tätäkään en ole kovin montaa kertaa näin selvästi todennut, että itse asiassa 4. ulottuvuutta nykyteoriassakin mitataan metreinä. Siinä että avaruus olisi tämän neliulotteisen pallon kolmiulotteinen pinta, niin siinä on kyllä rohkaisuksi, mun täytyisi Unnillekin sanoa, että sitä ensimmäinen sitä on ehdottanut Riemann ja sitten on ehdottanut Einstein ja sitten on Feynman, että aika komea seura kyllä. Joo, hyvässä seurassa tosiaan ollaan ja tässähän muistaakseni Wang kommentoi tähän omaan esitykseeni sitä, että kuinka tämä nyt onnistuisi, kun Einsteinkaan ei onnistunut, mutta Einsteinin aikana avaruutta oli mahdotonta ajatella, että avaruus olisi liikkeessä.
ajatusta pidettiin staattisena, ja sehän oli se syy, jolloin takia Einstein lisäsi omaan teoriansa tässä neliulotteisen pallon pintakuvauksessa niin tämän kosmologian vakion. Ja toinen ongelma tietysti oli se, että mihinkä se aika sitten kuuluu, jos tämä säde uurotaan sitten 4 metriselle ulottuvuudelle. Voidaanko sanoa niin, että meillä Suomessa ei tapahtunut meidän piirissä jotain yhtenäisyyttä vai onko rintamalinja sitten kuitenkin olemassa? Kyllä tämä nyt jotain on opettanut esimerkiksi siitä, että mitä pitäisi tehdä, mikä on väärin, mitä pitäisi tehdä, miten asiat toimii, miten niitä pitäisi muuttaa. Eli niin kuin, mun mielestä se on aika järkyttävää, että tiede tai fysiikka erityisesti, se on vähän niin kuin uskonto, se on niin kuin se vallitseva uskonto. Se on niin kuin, että jos sä menet fysiikan laitokselle, niin sä et mene sinne opiskelemaan jotain fysiikan teoriaa, vaan sä menet sinne opiskelemaan fysiikkaa. On se ainoa fysiikka. Jos sä oot eri mieltä, niin sä oot humpuukin mies. Se on se niin kuin yleinen niin katselukanta. Se on ihan samalla tavalla kuin ennen. Jos sä menet sanoa, että ehkä Jeesus ei olekaan Jumala, niin sä oot saman tien roviolle. Nyt ei ole roviolle, nyt on vaan sillä, että ei mitään tulevaisuutta akateemisessa maailmassa. Ja sitten yksi, niin kuin, mikä mua kismittää, on, että just filosofit, niin kuin täydellisiä suhteellisuusteorian juoksupoikia, ne on ihan varmoja, että sieltä löytyy jotain. Ne tutkii sitä hulluna, vaikka sieltä ei tule löytyy yhtään mitään. Sitä voi kirjoittaa loputtomasti, ja sitä mitään järkeä ei tule ikinä tulemaan. Mielestäni olisi hienoa, jos filosofit edes ymmärtäisivät tämän. Fyysikolta saattaa mennä kauemmin. Onko sulla Arvi Kameralla saattanut kuljaa? En ole ottanut. Mulla on ollut pakko nimittäin kamera. Se sollakin on ikikamera, niin ottakaa kuvia. Minä vielä lopuksi sitten kysyisin, että jos sallitaan, niin olisi jokaisella semmoinen ajan minuutti, niin kommentoida, että pidittekö tilaisuutta onnistuneena ja suhteellisesti sitten siihen panokseen, mikä me siihen laitettiin, mikä oli loppuarvio. No, mun mielestä ehdottomasti se kannattaa tehdä. Kyllä se, on, niin kuin se pitää paikkansa. Sitä on luettu jonkun verran, luetaan lisää koko ajan. Että kyllä tämä soppa tästä selviytyy, että kyllä ihmiset loputtomasti voi elää siinä mun mielestä niin kuin suhteellisuusteorian orjuudessa. Kyllä ne pikkuhiljaa sitä herää. Ja tämä on yksi askelkivi siinä prosessissa. Kyllä se oli konferenssi, kannatti pitää ja kiitos Arvin, että se pungerrettiin loppuun saakka, että siitä tehtiin tämä julkaisu. Ja kuten sanoit, niin mä olen kyllä huomannut, että kyllä sitä luetaan. Joo, olen ihan samaa mieltä, ja että kyllä on hyödyllistä. Ja niin kuin tuossa totesin, että vielä pitkänkin ajan kuluutta nämä omat ajatukset kirkastuvat, ja yksi tärkein kirkastaja on se, että niitä joutuu selittämään muille. Ja silloin löytyy tapoja toisaalta kytkeä sitä olemassa oleviin ajattelutapoihin ja toisaalta sitten tuoda siitä vielä niitä oleellisempia piirteitä esille. Että kyllä kannattiin. Kyllä, samaa mieltä, että siitä tuli korkeatasoinen julkaisu. Ja itse tämä asia, niin kyllähän ne vähitellen menee eteenpäin. Ja se, mikä minua tässä seminaarissa tai Wangin puheissa kiinnitti huomiota, että tuntuu, että hän on hyvin kysytty kuitenkin eri puolilla luennoimaan. Ja hän esittää tällaista kritiikkiä, joka perustuu enemmän sieltä ja täältä otettuihin ideoihin. Häneltä puuttuu sellainen kokonaisvaltainen teoria sieltä taustalta, mikä tämä dynaaminen universumi on. Ja toivoisi, että kun tällaista kriittistäkin keskustelua aletaan vähän enemmän sallia, niin sitten myös sen laatuun kiinnitetään enemmän huomiota ja katsotaan, mistä se oikein kumpuaa. Kun sen sijaan nyt tuntuu usein olevan se just se, että jos joku ei sovi nykymalleihin, niin se unohdetaan ja jätetään sikseen. Mutta niin kuin tässä nimenomaan tarvittaisiin filosofien panosta, jotka on kuitenkin koulutettu niitä teorioita tutkimaan ja analysoimaan ja arvioimaan.